miljoonia ihmisiä. Totta kai markkinointiviestinnän rooli silloin korostuu. Että sehän riippuu myös tuotteista, mutta jos puhutaan business puolesta, niin aina tarvitaan henkilökohtaista myyntityötä. Että nämä on apuvälineitä vaan nämä täällä näin. Onko sinun mielestä semmoista teoreettista vaihtoehtoa ylipäätään olemassa, että on niin hyvä tuote, että se myy itseään? No en mä ole vielä onnistunut sellaista tuotetta saamaan. Olisit jos onnellinen, joka myisi minun puolesta. Kiertää tavallaan markkinoilla. Anteeksi? Puhutaan puskaradiosta. Eli onko semmoista vaihtoehtoa edes teoriassa? On tokikin. Onhan paljon sellaisia tuotteita, joita myydään suusta suuhun. Esimerkiksi se suutarin liike. Esimerkkinä. Tai sitten on vaikka Virgin-yhtiö, Richard Bransonin Virgin-yhtiö. Tai Zara. Tai löytyyhän niitä esimerkkejä. Jotta joku on periaatteessa tehty nimenomaan tässä suusta suuhun. Joku tutkimuksethan osoittaa sen, että jopa 70-80% tuotteista myydään nimenomaan suosittelijan ja ambassadöörin perusteella. Että kaveri on suositellut. Miten monta Applea mä oon elämässäni myynyt saamatta penniäkään siitä, mutta olen halunnut saada ihmisen vaan Apple heimoon. Ja mä saan tyydytyksen siitä, että jos mä saan se Apple heimo, eli mä oon uskonnollinen niin lestariolainen, että saan kääntymään ihmisen lestariolaiseksi. Ja totta kai löytyy, mutta sehän on aina vähän tuotteesta toimesta ja niin edelleen. Ja totta kai mä haluan korostaa tätä henkilökohtaista vaikuttamista sen takia, kun tässä viimeisen 10 vuoden aikana on tapahtunut näin, että näistä e-maileista, väpeistä ja brändien rakentamisesta on tullut niin pääasia ja me on unohdettu se ihminen, eli se maksava asiakas. Koska se on niin harvinaista tänä päivänä, kun saa henkilökohtaista, arvopohjaista, läheistä palvelua. Ja sen takia mä haluan korostaa sitä, ettei sitä brändiä vaan niin kuin mainonnalla todellakaan rakenneta, vaan ihmiset on erittäin tärkeässä roolissa. Miten se meidän pakettiautokuski ajaa meidän Ford Transitia Itäväylällä? Hän luo meistä brändiä ajokäyttäytymisellään. Että jos hän yrittää kiilata meitä sinne Itäväylän ojaa ja näyttää kansainvälistä merkkikieltä, niin hän ei luo kovin positiivista brändiä meidän yrityksestä. Eli hän osaltaan rakentaa sitä brändiä. Eli näin se on niinku joka ainut tavallaan toimenpite, mitä yritys tekee ulos, niin ne on osa sitä brändin rakentamista. Mutta niin kuin sanoin, totta kai jos meillä on Coca-Cola, niin silloin tällaisella markkinointiviestinnän mainonnalla on voimakkaampi niin kuin rooli sen brändin rakentamisessa, totta kai. Mutta se kai voidaan sanoa, että paskasta tuotteista ei synny ikinä brändiä, vaikka laitetaan miljardia mainontaa. Sitten me voidaan aina kiistellä siitä, että onko Coca-Cola maailman parasta virvoitusjuomaa. Siinä on A, B, C-vitamiineja, hivenaineita ja niin edelleen. Sen takia juodaan Coca-Cola. No tuskin. Eli mielikuvat ratkaisee. Se on kyllä mielikuvat on fakta. Mutta mennään tuohon brändiin vähän, että mitä se brändi tavallaan pitää sisällä. No, tässä on nyt esimerkki tällaisesta 105 vuotta vanhasta brändistä. Harley Davidson nimeltään. Yhtä hyvin siinä voi olla Jyväskylän kaupunki, yhtä hyvin Tiimiakatemia, yhtä hyvin siinä voi olla Apple, yhtä hyvin siinä voi olla Tarja Halonen, koska jokainen näistä muodostaa itsestään brändi. Ihmisen työntekijä pitää ottaa vastuu itsestään, eihän hän voi ottaa ne asiakkaiden projekteista vastuuta, jos ei hän ota vastuuta itsestään. Ja jokainen on vastuus työntekijä, joksipuolesta pääjohtaja, että yritys menestyy. Heikko, niin kuin Henrik Detman, loistava koripallovalmentaja, on sanonut, heikko valmentaja ei anna vastuuta pelaajille. Heikko esimies, heikko johtaja ei anna vastuuta työntekijöille. Koska tämän päivän esimiehen johtajan kaikista tärkein ominaisuus mun mielestä on hänen ihmissuhdetaitonsa. Tämän päivän johtajan esimiehen kaikista tärkein ominaisuus on hänen ihmissuhdetaitonsa ja luoja paratkoon. Ne ei ole suomalaisen miespuolisen johtajan kyllä vahvimpia puolia. Ainakaan aina. Eli vasta. Sitten tulee intohimo. Mitään suurta maailmaa ei olisi syntynyt ilman intohimoa. Ei Pablo Picasso ole sitten loistavia teoksia, jos ei hänellä ole intohimoa siihen, mitä tekee. Ei Jean Sibelius loistavia sinfonioita. Pitää olla passion, niin kuin Sotkamon Jymy. Ei ota pesäpallojoukkueensa pelaajia, ellei niillä ole kiima pesäpalloon. Eli vielä parempi suomalaisessa passion-sanalle on kiima. Pitää olla kiima siihen, mitä tekee. Intohimo, vain totuus myy. Mainonnassa on helvetin helppo luvata kaiken maailman asioita. Henkilökunta käyttäytymisellä lunastaa ne lupaukset, mitä mun mainonnassa on annettu. Se on aivan sama sen kuin rakas vaimo, niin minä voin Maikille sanoa, oi Maikki, minä rakastan sinua. Arvaa, mitä Maikki sanoo siihen. Mitä? Arvaa. No Maikki sanoo luonnollisesti, Esko, osoita se tehoillasi. Niin.
Vain totuus myy. Sen takia sen Exxonin öljyhtiön viestintäpäällikö olisi kannattanut toimittajalle sanoa. Eikä selittää, että siellä Alaskalahdella. Se oli muuten Sellin laiva, jota se kiven alle ei tunne reissulaista. Se pääsi kivi pomppasi teille tankkeriin. Aivan samalla tavalla kuin mun heimosiskoni, jota sen on sponsannut, olisi kannattanut 3 vuotta sitten sanoa toimittajalle totuus eikä kerran. Ei ne faksit tulivat minulle pyytämättä ja yllätykseen. Vain totuus myy. Hyvät ystävät. Ja viimeisenä, jos ei vähäisempänä, rakkaus. Ei Kirsi Paakka nostanut aikanaan Marinekkoa sen takia, että hän on sitten helvetusrahalla. Hän rakasti sitä juttua. En minä aikanaan 93 ostanut mikromedia itselleni sen takia, että se helvetti silloin. Mä rakastin sitä yritystä, niitä ihmisiä, sitä juttuja, yhteistyökampanjaa. Koska kaiken lähtökohta on rakkaus. Elämää ei ole ilman rakkautta. Ja mun mielestä on turhaa tällaista, että on työelämä. Ihminen on yksi kokonaisuus. No mitä tää tarkoittaa, että me ristiin rastiin aidaan siellä mikromediassa? Toisaalta, no ei. Vaan hyvät ystävät, tästä on kysymys työpaikalla. Mitä on rakkaus? Se on tää. Mikä tämä loistava naisihminen laulaa. Mitä hän on nimeltään ja mikä biisi? On muuten pikkusen avityinen asenne. Hartalla tää nainen paneekaa jätkäkävelemään laulaa. No, kuka sanoo? Siitä ei biisi paranna. Ei. Aivan oikein. Aretha Franklin. Juuri niin. Aretha Franklin. Respect. Aivan loistava biisi. Eli siitä on kysymys, että me sen työpaikalla rakkaus tarkoittaa sitä kunnioitetaan toinen toistamme ihmisinä. Ei työntekijöinä, vaan ihmisinä. Koska se näkyy asiakkaan. Jos näin tehdään, se näkyy hyvänä palvelun asiakkaan. Ja silloin firma saa hyviä työntekijöitä. Koska iso D on, Danny on sanonut, melkein professori. Danny on sanonut, että artisti ei valitse yleisöä, vaan yleisö valitsee artistia. Näin se on, kuulkaa hyvät ystävät. Eli nyt tässä Köyhänvuoren pappi lopettelee pikkuhiljaa saarnoja. Nyt toivon, että nousette seisomaan, nouskaa seisomaan. Ottakaa toisianne kädestä kiinni, nimittäin Etelä-Pohjanmaallakin maanviljelijämiehet otti toisiaan kädestä kiinni, ottakaa tekin ja musiikin tahdissa sitten heilutetaan. No niin, näin. No niin, loistavaa. Hyvät ystävät, ensinnäkin minun täytyy sanoa, että olette olleet maailman paras yleisö, mitä voi koskaan ollut. Ja muistakaa unelmoida, koska suuri filosofi, ajattelija Andy McCoy on sanonut, on vaarallista unelmoida, koska unelma voi toteutua. Ja täällä on paljon yrittäjiäkin joukossa. Muistakaa yrittäjät, ilman hyviä ihmisiä heilläkään ei ole leipää. Eli niistä ihmisistä kannattaa pitää huolta. Ja työntekijät, muistakaa! Toisaalta me tarvitaan hyviä yrittäjiä, hyviä johtajia, esimiehiä, joiden kanssa yhdessä pitää helvetin hyvää tulosta. Ja luonnollisesti kun Lennon McCartney tuolta laulaa, on hyvä. Sit laulaa meille. No niin, hyvät ystävät, no niin. All you need is loistavaa, hienoa! Aivan hienoa, anto mennään. Aivan uskomatonta! Eikö ole melkein niinku Beatles-levy? Hyvät ystävät tähän loppuun. En voi sanoa muuta niin kuin Duke Ellington erittäin onnistuneen konseptin jälkeen. Tai Robin Marley. Kiitos ja kiitos. Kiitos. Hakkaa sitä kässäyhteä. Tätä Eskoa ei ole mitään kotiuteen tarjolla. Siis Esko ei kenenkään muu kuin Reinon poika. Alanko-Pohjanmaalta. Kiitos. Kiitos Esko. Kiitos. Mä aloin ojentaa noin 90 miehelle banaanin, koska eräs energiajuomayritys sanoi, että banaana saapuu mansi. Eikä minnekään tarinamme ei ole loppunut, istukaa rauhassa paikalla.